No niin, katsotaanpa miltä näyttää tavi. Peräilyt, mä kyllä tiedän, että tuetu tonne osuu. Tämä, mistä tää suojattiin, suojattimen kotelo. Onkohan tuo isompi ruuvi tuolla takana, niin. No ei mä tiedä, ei sen niin hirviä likaseulosta. Onko on tuossa magneetti? Ainakaan ollut mitään paska. Joo, kyllä se on niin kuin jotakin. Vähän klönttistä tavaraa. Vaan tulee. Joo, pitäisköhän katsoa samalla noitten mikä kertoja tai mitkä vaihteet on vakkaa tuossa renkahella, että onkohan niissä minkälainen tuo liitä. Hirviöitä klimppejä. Blum, blum, blum. No en mä tiedä, onko tuo niin puhtaa olosta. Joo. Niin kuin mä, että tuo iso roppu tuossa, että onkohan siinä varsinainen niin kuin peräilin tyhjennysroppu, ainakin se on aika lailla alin kohta. Saisiko se tuosta kytkimeen laittaa öljyä? Ei öljyä, kuin siirappia. Saataan kun luisataan vitusti, ettei enää mennä liikkeelle päästä. No, katsellaanpa. Sitten kun klenttiöljy on loppunut.